Alright, se on Laapotti, moro! Taas seuraavaa videoa painetaan ja kamera kallellaan, voi vitu vittu tietenkin. No joo. Saa kelavata. Ei se ole niin tarkka. Tää nyt on vähän semmonen, ei välttämättä mikään. Tai no, onhan tääkin ollut snäkki, eli makkara. Ja rupes vähän kiihottaa, no kiihottaa, mut siis niin kiinnostaa. Joku katsoja siellä laitto, otetaan nyt ensin janoa. Joku katsoja laittoi sinne uunimakkara videossa vähän viestiä ja ehdotti, että kannattaa testata Wilhelmin tää Carolina Reaper ja nyt tää on vähän tällään niinku kaljasnäkki kautta testi. Ja koska en oo maistanut, tässä on sekä raakana, kylmänä ja lämpimänä molemmat. Ja mielellä, se minkä mä tiedän Carolina Reaperistä, niin on se, että se maistuu ja haisee ihan kikkelille. En oo koskaan vielä maistanut sitä raakana enkä semmosena. Voi olla, että 10 000 tilaajassa maistetaan, mutta sinne on pitkä matka. Mutta maistetaan tälleen makkaran muodossa. Tää nyt on Wilhelmin tätä Reaperia, niin otetaan kylmänä ensin. Mä vähän veikkaan, että näissä on niinku näissä maustemakkaroissa tai tämmöisissä, niin on aika nihkeä maku. No joo, enkä nyt ihan väärässä ollut. Onhan tuo hyvä makkara. Wilhelmi on hyvä makkara. Lihansa hyvä makkara. No toisella biitillä vähän rupee tulee. Joo. Mutta tietysti jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin eihän toi nyt niin kuin eroa toto niin vähän, että ei toi siitä eroa, että et jos siellä olisi jotain normaali chiliä. Et pettymys ja ei pettymys se on, mutta se nyt osas arvatakin. Täällä on paistettuna tämä sama versio. Hyvähän tää on. Ei sit pääse mihinkään, mutta okei, tossa tulee nopeammin. Toki aina chilissä lämpö reagoi nopeammin, niin se joo, tossa onkin paistetun makkarassa tulee nopeammin toi. Mutta se on jopa tämmöselle saatanaan nörtti sulle, niin kuin minäkin, mikä ei kestä oikein chiliä, niin ihan fine, että ihan jees. Hyvä makunen kaikin puolin, ei siinä mitään, mutta tietysti toi on, se on kaksipiippunen juttu, että jos mainostetaan, että Carolina Reaper, niin tietysti se mieli tulee, tai se, mikä vittu se nyt on. Mieleen tulee heti, että se pitäisi olla aika äksyä.
Toi nyt ei ole kauhean äksyy, että ehkä noi on vähän ongelmallisia sikäli, mutta kyllä tuossa paistetus kyllä hohkaa hyvä suussa, mutta tietysti Reaperiin verrattuna, niin, tai niinku siihen, mikä mulla on ainakin ajatus siitä, niin on aivan liian löysä muna. Ei sanat, oi. Me yritetään selittää kaikkea paskaa tässä, ettei mun tarvitse juua niin nopeasti, koska... Oi, pikku hetki. Nyt aletaan lähestyä jo G-piste. Eli puoleen väliin 24 ollutta ihan uskomaton, koska fiilis on vasta, kun olisi aloittanut. Vähän painetaan tänään joku 6-7. Tai 6-9. No niin, loppuu tää vitsin jakkailu taas ja vedetään tää viimein tästä uimiin ja palataan kohta asiaan. Ja sitä paitsi, hei, kohta alkaa se live-homma. Siitä ei tule varmaan hevosen vittuun, mutta se kokeillaan kuitenkin ja olkaahan paikalla. Se on laukotti varmaan.